Hello ja tervetuloa Ritaa Harju ja tarkemmin Ritaa kerros ykköseen. Tähän tulee valmistumaan asuntoja 44,5-97 neliön, eli nämä kodit passaavat eri elämänvaiheisiin. Ja sijaintihan tässä ei voi missään nimessä liikaa korosta. Ollaan ihan Ritaa Harju ytimessä, koulu on aivan vieressä, ylipäätään kaikki päivittäispalvelut on lähellä ja lähikauppa on tosiaan ihan tossa. Yhtiöhän tulee poikkeamaan sitten muista alueen taloyhtiöistä ensinnäkin sillä, että tietenkään nyt näin uutta täällä ei ole alueella, mutta ehkä isompana tekijänä vielä tuo, että täällä on tosiaan oma tontti. Oppa yhteydessä ja suunnitellaan se oma koti just tähän. Ja jos se oma asunto tai koti on vielä myymättä, niin tiedät kyllä, kelle soittaa.